Kalastajaradio on kaikkien kalastuksen harrastajien oma podcast. Kalastajaradiosta kuulet vinkkejä erityyppisiin kalastusmuotoihin, missä kautta milloin kannattaa kalastaa ja mitä, kohtaat ajankohtaisia aiheita, vieraita ja monia kalastusaiheisia tarinoita. Kalastajaradion tuottaa Kalastajan kanava. Kalastajaradion tarjoaa Metsähallitus. Lupa on sijoitusluontoon. Erälupia ja elämyksiä osoitteesta www.eraluvat.fi. Kalastajaradiosta Jyri, morjesta. Tultiin tänne Savon sydämeen ihan varta vasten vähän kiusaamaan yhtä miestä venepilkinnän salojen osalta. Ja savolaisen Marko kaverivieheltä on hommia tehnyt pitkän aikaa. Ja tietysti ei nyt pelkästään venepilkinnän, vaan myös yhtä lailla vähän niin kuin pohjaongenna. Eli Markolla on paljon noita niksejä, millä hän on noita ahvenia vuosien saatossa kutitellut. Ja jos nyt vielä pikkasen niin kuin alustetaan noita venepilkinnän kautta pohjaongintaa, niin täällä on esimerkiksi täällä suunnalla on tosi paljon, siis voisi sanoa, että ihan valtaosa vapakalastajista harrastaa tätä kyseistä lajia, ainakin ahvenelle. Ja sitten toinen asia on se, että esimerkiksi jikitouhut täällä on vielä toistaiseksi hyvinkin harvinaisia, että se jiki ei ole kyllä vallannut täällä Savon suunnalla ihan niin paljon kuin esimerkiksi tuolla Etelämässä tai Pirkanmaalla. Vai mitä on Marko mieltä, ollaanko me nyt asian ytimessä vai opetanko minä omiani? Kyllä, että aika harvoin siellä näkee niin kuin jikimiehiä, että kyllä ne on niitä pohjaongintaukkeleita, mitkä siellä kalastelee. Mikäs siinä on syynä? Onko se sitten vaan niin kuin lähtökohtaisesti, sehän on hyvin tehokas pyyntimuoto? Joo. Mä en tiedä, no täällä on varmaan syvät ja isot nuo veet, ja sitten kun se ahven liikkuu niin kuin muikun perässä, niin mä luulen, että sen tavoittaa sen isomman tuommoisen ruoka-ahvenen, niin melkein niin kuin tuntuu ainakin, että paremmin sillä pohjaongella. Ja sä nyt oot jikillä itsekin onkin, niin on parisen vuotta. Mä taisin pakottaa sut lähteä joku vuosi takaperin. Joo, pakottaa. Mies soitteli ekana syksynä saaneensa 1,7 kiloisen ahvenin jikillä. Että se oli jotenkin masentavaa sitten, että mies aloittaa. Mutta se on, kun on paikat hallussa ja tekniikka hallussa ylipäänsä, niin se on se. Mutta sinähän siis, kun teikäläisellähän tämä pilkkiminen ei ole pelkästään vaan harrastus, vaan se on myös työ. Eli sä teet kaverivieheitä. Joo. Kevennettyä tasapainopilkkiä. Kevennettyä tasuuria, kyllä. Ja sitä kautta tulee sitä aika paljon käytyy sitten kevennetylläkin kalassa, että kesälläkin käytä ja aika paljon sitä kevennettyä. Joo. Mutta jos me mietitään nyt sitä siis tasapainopilkintää veneestä, siis minkälaisilla välineillä sä sitä pilkit itse? Minkälainen vapaa, kela, siimat, mitä sä käytät? Eli periaatteessa ihan samoilla välineillä kuin talavallakin, että siihen käy ihan perinteinen piikki onkin ja aika vahvaa siimaa käytän ja sitten niin kuin pohjaonginnassa niin kastematoa sitten syöttinä jos sen tasurilla tai jikillä sitten kalastan. Niin. Jos ei onnistu, eli se on niin kuin vähän se morri ja kastematoa se niin, viimeinen. Niin, se on se viimeinen, että sillä saa hyvinkin passiivisen kalan sitten ottamaan. Että. Joo. Mutta jos mietitään nyt sitä, että varmaan se kalan hakeminen on yksi suurimpia haasteita. Että tänä päivänä nyt tälläkin puolella on tietyissä veneissä on lähtenyt pohjaonkimiehetkin niin kuin sinä itse, että sulla löytyy jo keulakoneet ja luotaimet ja pelit ja pensselit, eli sä niin kuin etit kaloja ja pystyt nopeasti asemoitumaan kalan päälle. Joo, että kyllä se silleen menee, että sitä aktiivista kallaahan sieltä tulee etittyä ja sitten kun se löytyy se parvi, niin siihen seis ja vieheet järveen. Ja tossahan on se hyvä puoli, että tuo tosi nopeasti on se viehe niin sanotusti pyytämässä, kun puhutaan pilkistä, että kyllä. Kun hallitsee se syvyysalueen tosi tarkkaan. Joo, kyllä. Käytätkö sä kaikuluotainta sinä apuna, että seuraatko se sun pilkkiäs? Joo, kyllä. Kaikuluota on tosi hyvä. Ei oikeastaan osaa enää ilman kaikuluotainta lähteä kallaan. Joo. Melkein voisi sanoa, että niitä perustärkeitä välineitä on se kaikuluotain. Ja tosi hyvä on tuo keulamoottori sitten kanssa. Että helpottaa liikkumista paljon. Kyllä. Sanoit, että paksuja siimuja tartutaan siihen vielä, otetaan yksi pykälä taaksepäin, eli 0,40, 0,35, jotain sen paksusta ja monofiilin narua. Joo, kyllä. Auttaako se paksu siima sen pilkin uittamisessa jotenkin? No kyllä siinä aika hyvä se tuntuma on tuommoisella paksulla monofiililla, ja sitten se vielä jonkun verran rauhoittaa sitä vieheen liikettäkin, sitten, jos ajatellaan tasapainopilkkiä, niin jonkun verran rauhoittaa vielä sitä. Ja kun kevennetty tasapainopilkki on aika iso se uinti, sitten niin se tekee sen, että vähän hidastaa se. Vähän vielä hidastaa sitä. Joo.
sitä ja sitten tahtoi olla tuo kuitusiima kulluu aika äkkiä sitten sitä kärkirenkaasta. Jos pitkään pilkitään painavilla vieheillä, niin se lähtee siitä kulumaan kyllä sitten. Kyllä, kyllä. Mutta sitä tällaista tekniikkaa, eli tuossa viittasit jo siihen, että sä etit kaloja, eli lähdet etsimään. Minkä tyyppisiä paikkoja sä pääsääntöisesti järveltä haet? Onko jotain niin kuin syviä pakkoja, saarten kärkiä, matalikkoja, minkälaisia muotoja? Että? Joo, eli usein tulla isolta seliltä, minä etin sitä kallaa, ja usein se paikka on semmoinen aika laaja semmoinen, sanotaan, että 8-12 metriä vettä. No sillä kohdilla. Niin, ja vieressä kannattaa olla semmoisia syvänteitä, missä paljon muikkua liikkuu. Eli se ison ahvenen filosofia on se, että siinä syvää vettä pitää olla vieressä. Mutta... Niin, kyllä se niin kuin tuntuu, että se kerää sitten tällaiset matalammat kohdat sitten sitä isoa ahventa. Ja sitä saattaa olla ihan mahdottomia mattoja sillä, että saattaa kyllä. olla lähimmät pintaa olevat jossain 3-4 metrissä. Niin, ja saattaa tulla ihan pintaan asti sitten. Ihan, että näkeekin kirkkaassa vesissä, niin kalaa nousee niin ylös, että jopa näkee sen. Että se Joo. saattaa sieltä, no usein se on väliveestä, niin tuota, sanotaanko, että 6 metriä pinnasta, niin ne saattaa sitten nousta siihen ihan pintaankin asti. Ampuu sieltä syömään. Joo. Mutta se jotenkin tuntuu niin käsittämättömältä tuo se ahven määrä, mikä tuolla, kun mä oon itse kanssa tuolla Puruveden puolella, missä sä itse paljon kalastat, niin nähnyt niitä parvia, mitä siellä on, niin se on jotenkin ihan hysteerisen kokoista. Kyllä. Se ei niin kuin lopussa parvi ollut. Niin, 10 metriä saattaa olla se parvehalkasia ja paksuutta monta metriä. Että ja isoja ahvenia. Niin, kyllä, että se kun sattuu kohdalle, niin on kyllä ihan... Miten jos ajatellaan, että sitten tietysti puhuit muikusta, mutta mä niin kuin jotenkin... Nyt niin kuin omat kokemukset puoltaan, korjaa jos mä oon väärässä, mutta siitä, että niin kuin tuo Puruveden puolesta ahventa, kun on kattonut, niin se on vähän niin kuin 2 eri lajia. Toinen elää niiden pienempien ahvenparvien läheisyydessä, Joo. syö lajitovereita ja toiset on sitten siellä selillä sen muikun perässä. Niin, jotenkin se tuntuu siltä, että se toiset lähtee niin kuin tavallaan jahtaamaan sitä muikkua ja se on sitten hyvin semmoista aktiivista se parvi sitten, se käyttäytyminenkin. Että se on aika lujaa saattaa edetä, että saa edellä ajaa oikeasti työksiä jo perässä, että pysyy kunnissa. Että se on, usein saattaa olla, että jos sattuu ajoa ahven parvi tulee kohdalle, niin siitä saattaa jonkun 5 ahventa saada ja se saattaa hävitä se parvi ja palata kohta takaisin. Ja... Niinpä, eli se kiertää jotain tiettyä aluetta. Niin, ja voi tulla tietysti toisiakin parvia sitten, että... Mutta on se pilkkimisessäkin jäällä vähän sama, että sä oot puhunut sitä, että välillä niin kuin tuntuu, että kun löytää paikan, niin ei se parvi siinä välttämättä hirveän pitkään ole. Ei, että usein siitä, etenkin just näitä kookkaampia ahvenia, niin muutama sitä kerkeä saada ja se häviää sitten se parvi. Ihan nyt kerrottakoon nyt kuulijoille, että mä edelleen sanoin, että häiriintyneen tarina, ja tää on ihan täys tosi juttu vielä, että se viime talvena venemessun aika, kun Marko oli meilläkin osastolla, niin soittelin, oliko torstaipäivä, kun soittelin siinä välipäivänä, sä olit seuraavana tulossa ja puhelu kesti minuuttia ja 2 yli kilon kalaa tuli puheluaikana. Ja hyvin kohteliasti herra totesi sitten siinä lopussa, että voiko Jyri soittaa hetken päästä, nyt tuli yli 1,5 kilon ahve. Ja miten se tarina meni, saiko sä 7 yli kilon kalaa silloin puolessa tunnissa? Joo, 7 oli niitä yli kilon kaloja ja niistä 2 oli yli 1,5 kiloa. Ja sitten oli 7 oli sitten alle kilo ahventa, että... Ja sä et kerennyt kerran, kun sä reijän kerkesit vaihtaa. Joo, 2 reijältä niin kuin käytännössä tuli. On se melkoista, mutta se on noissa isossa vesissä, missä on vahva ahvenkanta, niin se on tota. Mutta sitten taas toinen kolikon kääntöpuoli on se, että kun se kala häviää, niin se on sitten ihan hukassa. Joo. Että se on, saattaa olla, että tulee monta ihan tyhjää reissua, etenkin jos isompaa ahventa ehtii. Niinpä. Voi mennä tosiaankin, että ei saa oikein mitään. Mutta sitten taas toisaalta, niin tuo pohjaonginta kanssa erinomainen tapa hankkia ruokakaloja. No on kyllä, että kyllä se on tosi tehokas. Että. Ja kun se on tavallaan se kalan löytäminen aika helppo niin kuin luotaimien kanssa, kun se on syvässä vedessä, niin se niin kuin perinteinen luotainkin löytää aika hyvin se ahvenparve sitten. Jos on kalasia vesiä. Niin. Mutta siitä tekniikasta nyt sitten, me puhuttiin aika paljon, sä olit tuossa meidän ison ahvenen pilkintävideossa, mikä löytyy tuolta YouTubesta, niin siinäkin olit asiantuntijana meille ja kerroit vähän omia niksejäsi. Mutta siis se, että tietysti ekana se syvä vesi lähellä, mutta sitten kun sä rupeat pilkkimään, niin miten sä tiputat? Sä vedestä kun lähdetään, niin onko se ihan sama tekniikka kuin talvella vai onko sulla erilainen? Joo, kyllä se on aika lähelle sama tekniikka, että väliin vetteen mä puotan sen vieheen eka ja siitä etenkin ne aktiiviset kalat ottaa kyllä tehokkaasti. Joo. Ja sitten jos käy silleen, että se ei tuota
rupeaa nousemaan se kala esimerkiksi ylemmäksi tai ei väliveessä juuri ole kalla, niin sitten mä puotan alaspäin sitä. Joo. Ja sitten vaihan, että yleensä mä tasuurilla aloitan ja tuota, jos siihen ei sitten tule, niin sitten otetaan kastemato kehiin. Ja eli kastemadolla tarkoitetaan nyt sitten käydä iso mormuska ja siihen laitetaan kastemato syötiksi. Joo, tai sitten ihan pystypilkki, missä on tapsi ja sitten on, saattaa olla ihan pelkkä koukkukin siinä tapsin kyllä, päässä. Kyllä. Ja se on sitten se, mikä pelastaa niitä reissuja. Niin, kyllä, kyllä, että se jos on passiivinen se kala, niin se kuitenkin vielä siihen matoseen ottaa. Joo, kyllä mä, siis tämä on kyllä sinällään hämmästyttävää. Tässä vaan rupeaa olemaan itsekin ahvenen kalastuksessa, kun pitäisi olla jikit mukana, ja sitten jos ei jikit toimi, niin pitäisi kokeilla vappuja ja lusikoita, tai lippoja ja lusikoita, ja sitten jos ne ei toimi, niin pitäisi sitten ruveta vedepilkille, jos ei sekään toimi, niin pitäisi olla vielä kastematoja mukana. Kyllä, kyllä. Mutta eihän se sulla melkein mene, siis teikäläisellä niin, kyllä, on mulla on jiki. Jiki on mukana, ja sitten on tasuurit mukana, ja sitten on kastematot tälleen kesällä ja syksyllä, niin kyllä niille kalat saapi sitten. Pysyy ruoassa. Niin. Ja sitten tietysti jos ajatellaan sitä aktiivista ahvenparvea, se on kova liikkumaan, niin sitä moni sanoo, että sit, kun se pitäisi olla se, niin se viehen vedessä koko aika. Joo. Et sit, varsinkin jos, niin kun, ja sit, jos isoja ahvenia haetaan, niin ne on vähän pienemmissä yksiköissä mahdollisesti vieressä, niin yksi kun tulee, niin muut haihtuu aika nopeasti. Niin onko tämä homma on varmaan tehokkaimmillaan silloin, kun on kaveri mukana veneessä? Niin on, kyllä. Ja sitten jos mä yksinäänkin olen ollut kalassa ja tuntuu, että se ahven parvi häviää sitä alta ja sanot, että ollaan tuommoisen 6-8 metrin veellä, niin sitten mä saatan jikillä ehtiä, että mihin suuntaan se parvi lähti. Joo, ja sitten jatkaa taas. Niin, että se löytyy usein, kun heittää joka suuntaan jikille, niin se löytyy sitten se parvi. Ja saattavat tulla sitten perässäkin jikin perässä sitten takaisin. Ja sitten tietysti luonnonmerkithän kertoo paljon, oli lokkiparvet. Joo. Sitten tietysti pintakäynnit. Niin, että muikutkin monesti, jos on tyynempää, niin näkee, kun ne käpi pinnassa ja, Uhina, niin, ja ahvenet ajaa perässä sitten. Että. Ja logit vielä yläpuolella niin, parhaimmillaan. Niin, kyllä sen niin kuin silleen, kun seurailee vähän, niin hyvinkin näkee, että missä ne on. No, mutta nyt kun sä oot, mikä sun niin kuin lempikalastusmuoto ahvenelle sulla itsellesi? Onko se pilkkitouhut oikeasti sitten talvella vai kesällä? Kumpi sulle niin kuin menee edelleen? No, vaikea sanoa. Kyllä niin kuin se talvipilkkiminen on siinä on oma viehätys. Ehkä jotenkin löytyy se oikein kookas ahven niin talvella jotenkin helpommin. Joo. Helpommin, mutta sitten kesällä taas tässä syksyllä etenkin niin saaliit voi olla sitten aika isojakin tuossa pohjaonginnassa. Niinpä. Mites nyt jos mietitään, nyt päästiin nyt näihin ajankohtiin just hyvin kiinni, eli nyt edetään syyskuun alkupuolta, niin joo. Sä oot monta kertaa mulle sanonut sitäkin, kun ollaan puhuttu siitä, että tämä syksy on niin kuin tässä hommassa että ihan kulta-aikaa. Joo. Et se oikeastaan elokuussa alkaa ja kyllä se tuonne, no lokakuussa tulee vielä hyvästikin ahventa. Että se on sanottu, että elokuusta lokakuuhun on oikein tehokasta. Eli nyt siellä vesillä pitäisi sitten olla. Niin, kyllä. Mutta tietysti isolla vesillä on aina vähän haittana. Tänä kesällä on aika kovat tuulet, mutta nyt on ollut aika hyviä kelejä vähän aikaa. Joo, kyllä. Että nyt on päässyt aina kerran viikkoa ainakin kallaa. Että. Joo. Eilen vaan toissapäivänä, kun sä olit justiinsa. Mitäs sä sanoit? Että? Niin lauantaina. Joo, toissapäivänä. Toissapäivänä, niin kyllä silloinkin löysi ihan hyvät kalat silleen, että vähän piti etsiä, mutta sitten löytyi kyllä. Ruokakalat sai haalittua. Niin. Ja ne on ne tietyt paikat, mistä niitä, kun löytyy se ahvenpaikka, niin kyllä se kannattaa aina ne samat paikat käyvät katsomassa. Että ne kerää sitä kalaa ja varsinkin niin. Syksyllä tuntuu olevan, että se asettuu aika selkeästi. Niin kyllä ne löytyy. Tietylle saalistusalueelle. Niin, kyllä. Ja nyt on vaimo antanut luvan tuottaa sahventa kotiin. Niin. Sanoit, että jossain vaiheessa oli pakasti niin täys. Niin, kyllä. No vitsinä. Vitsinä, mutta ei se, kyllähän ahven nyt on erinomaista evästä, että kyllä mä itse ainakin niin kuin näen sen, että yksi parhaasta ruokakaloista, jos ei niin kuin melkein paras. Joo, kyllä mä arvostan kanssa tosi korkealle. Kohtuullisen helposti pyydettävissä, voi hyödyntää monella eri tavalla. Mikä se on sun lempikoko ahvene sitten, jos mietitään ruokakalaa? Minkä kokoista kalaa sä niin kuin siihen hommaan mieluiten pyydät? No se on sanotaanko, että 200-400 grammaa, niin se on paras. Se on tavoitekala. Niin. Kyllä. Ja isot yksilöt sitten aina mahdollisuuksien mukaan takaisin. Niin, kyllä. Että se on ja ei se
oikein nuo isot ahvenet, niin ei ne ole ruokakalanakaan oikein. Ei ne ole niin hyviä kuin nämä 2-400 gramman kalat. No tuommoinen 2-400 gramman ahven on vielä mahdottoman hyvä käsitellä. On. Se on niin kuin mukava niin kuin fileojakin, että ne ruotot vielä töki siellä vastaan. Niinpä. Olisiko sinulla nyt antaa jotain vinkkejä vielä tuonne porukoille, jos mietitään, että jos joku haluaa lähteä venepilkintään kokeilemaan, niin investointi nyt ei ole ihan mahdottoman iso. Ei ole, että kyllä pääsee tosi pienellä, että ei tarvitse kuin vene ja ankkuri ja pilkki, niin sillä pääsee. Sillä pääsee jo pitkälle. Niin. Mitkä sinun on sun omat suosikkivärit tuonne kirkkaaseen veteen? Mitä sä itse eniten käytät? No tasureissa kyllä se perusmuikku, niin se on kyllä kirkkaassa vesissä oma niin kuin suosikki, että tuntuu, että se toimii parhaiten kelillä kuin kelillä. Ja sitten sä oot niin kuin vielä tehnyt sitäkin, sulla on niin mahdoton määrä niitä variaatioita, erilaisia folioita kyljissä, ja oot hakenut sieltä. Kyllä. Ja sitten sä käytät aika isoa tasuria, kun puhutaan isosta ahvenesta. No joo, minä käytän sitä 100 millistä niin kuin pääsääntöisesti, ja sitten on se 80 millinen oikeastaan, mitä sitten tulee ehkä se seuraavaksi eniten käytetty. Niinpä. Eli tässä tullaan taas siihen, että moni jos vierastaa isoja vieheitä, niin isolle ahvenelle iso viehe ei ole ollenkaan, ei ole mitään ongelmaa. Joo, että se on se parisattaa grammanen ahve, ottaa siihen 100 millissä jo ihan täysiä. Että. Se on kyllä ihan mahdoton peto kyllä oikeasti. Joo. Mutta kyllä mä tuossa kuulin kanssa, joku sanoi viime, ei tästä ole pitkä aika takaperin, joku joka paljon tuo puruvedellä ahventa uisteli, niin sanoi suoraan, että jos haluaa niitä oikein monstereita, niitä yli kilon kaloja, niin ihan turha laittaa alle 12 senttisiä uistimia vetoa, että se on niinku se jostain syystä se isompi kala haluaa sitä isompaa syöttiä. Niin, kyllä. Mutta siis pilkkivapa, 0,40 monofiilisiima, joku viehen lukko. Käytätkö sä perukkeita yleensä? No tasureissa saatan käyttää fluorokarbonia, mutta tuossa on sitten pilkissä ihan monofiilia loppuun asti. No niin. Kun niitä haukia oikein ei kanssa voi sitten välttää. Että se on vähän semmoinen peto, että kun se näkee sen hyvännäköisen tasurin, niin jusauttaa, niin sitten voi olla hyvä, joku vähän tuhdimpaa tavaraa siellä loppupäässä. Joo, kyllä se säästää niin kuin tasurin meneekin se sitten. Että se on kuitenkin kesälläkin niitä haukia tulee kyllä. No välillä tuntuu, että niitä on enemmän niillä paikoilla kuin ahvenia. Joo. Suu kohille, että ihan älytön määrä tuollaista hauen pulikkaa sitten löytyy. Mutta sitten vaan se kalapaikan etsiminen. Niin, sitä, totta kai se vaatii työtä, että ilmaista matematiikkaa tässä hommassa ei ole, että joutuu kiertelemään. Mutta oli hyvä toi vinkki, minkä sä äsken just annoit, että ne paikat, mistä on tullut, niin pistää ne oikeasti mieleen. Niin, kyllä se sieltä löytyy useimmiten sitten. Ja jos on elektroniikkaa, niin sitten kannattaa plotterissa pistää paikkamerkkejä niihin, että niitä pystyy helpompi ajaa niille sitten uudestaan. Ja sitten jos löytyy semmoisia piilopakkoja, mitä ei ole karttaan merkitty, niin niitä kannattaa sitten kanssa varjella. Että. Kyllä. Ja se on saat laittaa tasaisellakin savipohjalla, niin siellä joku kivi semmoinen kasa vaan, mikä kerää sitä ahventa. Se löytyy se parvi aina siitä ihan samalta paikalta. Että. Joo. Ja sama on vähän noita turoja, jos on jossain niin kuin puunkaat tai tuulenkaatoja tai muita rannoilla. Niin. Kyllä. Hyvin pieneltä alalta voi löytyä se ahvenparvi aina. No mites toinen kala tuolla etelämässä ja on täälläkin päin paljon rupeaa olemaan toi kuha, että voiko sen kanssa venepilkillä käydä yhtä lailla? Joo, kyllä. Se on niin kuin tasuurilla tosi tehokas tuota ja tosi toimiva. Pilkitkö sä koskaan liikkuvasta veneestä? Eli lähden niin vertikaalijikausta omalla tavallaan. Käytätkö sä sitä jo koskaan, että lasket vaan liukuu? Joo, kyllä. Mä silleen saatan, jos on semmoinen sopiva tuuli, niin saatan pistää ihan tuuliajolle ja pistää tasuriin sitten järveen ja antaa sille vähän liikettä siinä samalla. Niinpä. Mutta siinähän taas tulee sitten jo vähän haravoituakin aluetta. Niin, kyllä. Kyllä. Kalastamalla. Pilkkiuistelu. Mutta kyllä tässä voi sanoa niin kuin sillain, että kans kuulijoille toinen vinkki, minkä nyt viime vuonna ja toissa vuonna paljon puhuu, että varsinkin ihan loppukaudesta, kun vedet on kylmiä. Niin moni on pistänyt siis jikin tilalla ihan heittovehkeisiinkin, niin tasurin kiinni ja heittoon. Joo. Ja onnistunut paljon. Että. Sitten ehkä siinä hommassa kannattaa varjella noita isoja arvokkaita kevennettyä, kun sitten se haukivaara on vielä isompia. Kyllä. Vaikka ei sinne mitään, hauki on erinomainen ruokakala yhtä lailla ja varsinkin loppukaudesta pyydettynä. Niin. Mutta kiitoksia Marko, sinne tuli nyt vähän venepilkintävinkkejä porukoille. Menkää nyt alkaa, siis paras sesonki on päällä tähän hommaan. Sä sanoit viikonloppuna nähneessä tosi paljon veneitä oli pilkillä, että puruvenkin suunnalla. Että ilmeisesti sekin kertoo, kun nämä vanhat starat, jotka on ikänsä siellä pilkkinyt, kun ne rannasta lähtee, niin ne yleensä huonoihin olosuhteisiin ei lähde. Että. Kyllä.
Että nyt on oikeastaan parhaimmat ajat siihen venepilkintään. No niin. Eli ei muuta kuin venepilkille. Saattaa tuntua pilkkiminen joistain vierailta, mutta kyllä tätä kannattaa oikeasti kokeilla. Et itse on sen Markon kanssa muutaman kerran nähnyt, että jikimiehenä aivan huuli muikeena, että saa houkuteltua ne kalat siihen veneen alle ja Marko nostelee ne sitten pilkillä kyytiin, kun ne jikiä puree. Että se on mennään siihen touhuun. Se on erinomainen juttu, kun on huomattu muutaman kerran. Että paljon tulee ahventa veneen alle jikin Joo. perässä. Ei ota millään, ei pumppaa, vaan käy törkkiin, vaan pyrstöön. Joo. Niin sitten yhtäkkiä, kun tiputtakin tasuri sinne, niin se muuttuukin ihan erilaiseksi meininkiä. Kyllä. Sitten kun kalat loppuu venealta, niin sitä houkuttelee taas vähän lisää ja niin. jatkaa taas. Kyllä. Ei mitään. Kiitoksia kaikille kovasti. Ensi viikolla taas uusia kujeita. Kalastajaradio vaikenee. Kiitos Marko. Moi. Kalastajaradion takana on Kalastajan kanava ja Kalastajan kanavan tekijät Jyri ja Anne-Maari. Vahvasti rakkaudesta lajiin, uteliaisuudella ja intohimolla tarjoamme kuulijoille ja seuraajillemme paljon mielenkiintoista sisältöä. Lisä- ja yhteystietoja saat osoitteesta www.kalastajankanava.fi/kalastajanradio.